Vittu saatana helvetin vittu. Missä sen tuon vitun lennon? Yeah, no fucking ride. No fucking way. Ei. Testissä oli tosissaan, että miten pääset eroon vähän niinku sille kaupustelijasta ja ennen muuta. Lopputulos on todella helppo. Se tarvitsee vaan jokainen osaa suomea ensinnäkin. Niin oot vaan sille, että kato maahan päin. Vitu. Niin helvetin perikille, että oikeesti kun tota. Voi vittu. Kukaan ei tullut sanomaan yhtään vitu. I used to lie out on the beach, close my eyes. May there be a pretty girl lying in the sand next to me. Se oli eilen meikäläisen puolivuotismatkustuspäivä. Tasan puoli vuotta sitten 8.9. lähdin. Jätin kotini. Jätin kaiken taakse. Jätin oravan pyörän. Ja siitä lähtien olen ollut matkan päälle. Kaikenlaista kummaa ja mielenkiintoista tässä on ehtinyt tapahtua. Eilen selvitin, että jos et taho, että sulle tarjotaan kyytiä sun muuta systeemeitä, niin älä oikein vihainen ilme kasvoille vaan. Ja sitten vaan murisee. Murisee. Se on niin helppoa, että murisee vaan. Tähän kukaan ei tarjonnut kyytiä ja jos tarjosin, niin murahin vaan, niin sen jälkeen ei kyllä uudelleen tarjonnut. Mahtavaa tyyliä ja tekniikkaa. Ja kaiken lisäksi saan vielä naisen hellään hoivan yöksen, niin kyllähän siinä oli ihan sanattomaa. Synttäreitten kunniaksi. Sekin taitaa olla ihan tosiasia, että meikäläinen taitaa olla pitkästäkään ihastunut. Mulla on meidän dormissa semmonen australialainen mimmi, joka on Perthistä, ja meikä olen menossa lentävä systy tuonne Perthiin. Se tuossa yhtenä iltana se laittaa meikälle letit päähän ja eilen se lakkasi meikältä kynnet. Sen kanssa on kyllä tosi mukavaa aina olla tuossa. Vasta sitten Perthissä näki sen, en tiedä. Ja se hyvä sillä oli vielä aika rikkaa oloiset vanhemmat, niin ei tarvitsisi maksaa majoituksesta. Minä voin Joonan pyllyä kuvata. Me ollaan menossa surffaamaan. Mäkäläisellä on silmätulehdus ollut pari päivää nyt. Näet, että
Ei mikään ihan fiksun näköinen kaveri. Meikän näkökyky on semi-rajoittunut tällä hetkellä. Pitää käydä testaamassa silti, että miten homma sujuu. Voi sitä mennä ihan melkein. What does you want me to do? Tämä tässä on Joona. Joona on meikän ensimmäinen fani. Joona tuli Suomesta asti faniittaa meikätä. Vai miten? Joo. Joona meni rikkomaan tuosta surffilaavasta semmosen, mikä se on se siivek. Käytiin äsken semmonen 30 minuutin lenkki tuota kiertelemässä vähän ja sitten löytyi jostakin joku surffikojutussa, niin siinä oli joku jätkä, jolla oli ylimääräisiä osia, niin saatiin vähän halvempaa hintaa. Se pyysi 150 tonnia jotakin kymppiä ekaa tuossa, mutta sitten oli joku mikä 3,5 euroa sitä, niin oikein hyvä. Vai mitä jo? Ei tää parempi oikeastaan voi olla. Mitä aisti on tämä, että mekin näkee tähän asti. Mekin voi sanoa, ihan vitun paskaa voi ihan vitun naurattavaa paskaa silleen niinku eikä tiedä tosiaan tarkkaan, että mä johtuu silleen kun vittu kun eikä vitun humala sä heli sinne kiesti vitu on vittu miten paska vitu analeista ja oikeesti on näkemättä vittu. Meillä on ihan vittu yksilöiden olo ja oikeesti. Mikä tajuaa todellakin, että se on tuosta vittu, kun on niin vittu kännissä ja sitten kun meillä on vittu piilolinssi ja päässä, niin meikä ei vittu näe ketään ja vittu. On niin vittu yksilöiden olo ihan oikeesti, kun ei näe vaan vittu ketään. Meikä ei vittu tajua, mitä meikä teen seuraavana. Ihan oikeesti. Kyllä nyt minä tajuan se, että minä menen johonkin suuntaan, mutta kun jutella ihmisille, mutta vittu kun ei pysty.
ei pysty ku enää, vittu. Tässä on kyllä yks vitu homo Petteri, saatana. Vessassa itkee yksinään, vittu mikä pelle mikä on, vittu. En tiedä, ihan vitun samaan. Mutta vittu, tämä on ihan oikeesti, tämä on ihan vitun perässä. Minä voin sanoa, että vitu. Joo, no niin. Perkele. Täältä minä aina välillä on nyt heräillyt tuota. Mimmit on töissä, meikä jää tänne nukkumaan. Turpa kiinni. Voin sanoa, että meikä on ollut tosi löysä kyllä. Tosi löysä koko viikon. Kaksi päivää enää valilla. Mielenkiinnolla odotan tulevaa. Hello, massas! Pitänyt aktivoitua Australiassa. Ja kai se on ihan hyvä. Ihan hyvä välillä aktivoitu. Mä kyllä sen uudet vanssin stiflat. 10 euroa maksaa. Hey man. Say hello, hello Finland. Sky Garden. Hello Finland. I'm yes. Canadian. Yeah. Viimeinen ilta Balilla ja tuota 10 tunnin päästä lähtee lentoon. Me kohta lähdet tulla Sky Gardenissa viinabuffetissa. Ja tarkoitus on vetää niin kovat kännit, että sammun tuota ennen 12 ja nukun sinne muutaman tunnin. Ja näin. Et saa oikein muu auto. Mutta tähän loppuu Ritari Aasia-osuus. Seuraamme Australia. Kiitos kun olette seuranneet tähän asti ja jatketaan Australiassa. Padam. Nyt sitä mennään. Sky Gardenista meni suoraan tuonne himaan ja siinä vähän pällisteltiin tyyppien kanssa. Ja nyt sitä menkää me sitä yhtä paikallista mimmiä vielä moikkaamaan tuo justi. Menkää me sitä moikkaamaan ja siitä sitten suoraan me lentokentälle ja sitten lentokentällä lennä Australiaan. Ja sitten Australiassa niin ei ole mitään hajua mitä meikä siellä tekee, mutta vittu on se kyllä ihan saatana kumma näitten paikallisten kanssa oikeesti. Sovittiin 15 tonnia hinnaksi ja sitten se koittaa saada 50 tonnia minulta. Meikä on silleen, että hei, meikä sanoo sulle, että 15 tonnia. Ja minä huomasin, että varmasti tajusit sen. Että sanoin sulle 3 kertaa selkeästi. Silleen, että se, että ei mulla ei ole vaihtorahoja. Käyn vaihtamassa kaupassa vaihtorahat sille oikein, että tuossa on 15 tonnia. Niin se on silleen, no, 50,000, niin sanoin sille vaikka, että nyt otat nuo rahat, tai sitten minä häivyn sitä vittuun. Se sanoi vaan jatkuvaan tuota semmoinen, no. Niin minä, että noni, sulle ei tuu mitään massia nyt. Mä kyllä ihan vitsin kiiret, sanotaanko näin tuntiaikaa lennon lähtö. Missä vitussa mikä on? Vittu saatana helvetin Missä sen tuon vitun lennon? Yeah.
kiinnosta, voi sanoa, että nyt ei kiinnosta vittuakaan. No, nyt on 5 tuntia nukuttu ja melko sählingin jälkeen uslento saatu. Satasen niitti oli. Kyllä pakkohan se sanoo, ei ole ensimmäinen kerta, kun Naikkasen takia tuli myöhästyä lentokoneesta. Tai jostakin kulkuvälineestä ylipäätänsä. Jotenkin se on paha tapa. Paha tapa, mutta semmoista se on. Se on hyvä, että kamera vielä pelaa. Kiinalaiset on kyllä välillä aivan persistä. Voin sanoa, niitä ei kiinnosta kyllä yhtään mikään. Mä kun olin nukkumassa tuossa penkillä aamulla, niin yhtäkkiä 20 kiinalaista polkemassa päälle tyyliin niin änkeytyy ja huutaa kuin mitkäkin hullut. Ja koettaa siinä nukkua sitten, niin alkavat potkimaan koko ajan vai jotakin. Jossakin joku koko ajan. Tadää! Onpa pirun jännää kyllä, pakko sanoa. Aasian pätkä loppu siihen ja nyt ollaan Australiassa, Pertissä. Mikä kuulee, että täällä olisi mukaan vain 10 astetta lämmintä. Eihän se voi olla totta. Se on kyllä joku mikään, ei minä tarkennut täällä mitenkään. En tiedä. Pitää katsoa. Tilaa kanava Senkin hullu, niin saat uudet jaksot heti katsottavaksi.